tiedä mikä siinä... Katsotaan sen asetukset. Tää sniperi on kyllä siisti, mutta tää mulla on kaks niitä. Kaikkea turhaa aina mukana, mutta me ei tarvitse. Ei vaan vittu raskin loppu. Hei, Dr. Duff. There's my junior scientist. Mulla on kaks compact knifeikin, mitkä mä en käyttänyt kertaakaan. Mulla on yks joku erikois compact knife. Did you know, in chemistry, you should... No oikeesti ihan siistejä vittu, kun siinä mut veri lentää, kun niitä veriä huuluu. Tommonen tähdellä merkattu. Kniikäpper compact knife. Mix a base into an acidic compound? Bust a few eyebrows that way, I'll tell ya. Dr. Duff handles all the visitors. Bother her. Hey, you that trader? Up from Quincy? You selling... Rakentelus menee ja sikana aika, mutta se ei haittaa, että pääsee tehtäviin. Tässä on lisää väkätä kylään. Voi olla, että se Charmiglen välillä voi saada. Hei, officer. Park the car in the yard? How about I hammer you in the heart with a haymaker? Niin, mikä? Miten tää nyt tulee lisää väkeä tähän kylään? Sä voit laittaa sen radiotornin sinne. Se kutsuu niitä ja... mä en tiedä miten muuta. Vittu kuparia perkele sitä tarvii. Se oli yksi tehtävä laittaa se radiotorni, se on sen takia tehty, että sopit laittaa se.
täytyy lähteä kuparimetsälle. Kukkia näitä huomenna, mutta
Mikäs muijan on hävis? Tää mun vaihtaa koiraa toi muija. Mitä? Mikä kysymys toi oli? Se ei oikein tykkää, kun mä ajattelin kaikkia paskaa kadaa. Ai se muija. No, miksi sä tykkäis? Miksi sä kannatat naisella niitä? No. Koska sä voit? Onkohan nyt täytyy kantaa? Ei totta. Koska... No joo. Huoltoasemakin pitäis kehittää vähän. Kaikkea pitäis kehittää. Mitä huoltoasemaa? Sun huoltoasemaa. No mitä helvettiä, et ota sit mun tavaraa. Oi vittu, mikä Scotti. Jätkä vetää kaiken irti, mitä saa. Nyt se olisikin hyvä, kun se et saisikin vedetty. Tulisin niin kattelesta sun tiluksia. Mikä on MG? Sitä ei tiedä. Mikä? Joku sanoi tuot chatissa, että osta MG, kun mä en tiedä mikä se on. Mäsinkani. Mäsi. Mistä mä semmosen ostin? Mäsinkan kaupasta. Mä tiedä oikeastaan se. Pitu tosta, kun en mä tiedä mistä semmosen saa. Ei kuulu. Yes. Katkos joku tässä peliä. No en mä tiedä nyt, mutta tulee aina vähän... Ei tästä näe oikein, että katsee ihan erään välillä. Sitä joku ehkä ainakin katsoo, se kommentoi tuolla. Täältähän me saa täältä huoltoaseman workshopista vittu näitä sirkuituria. No voi helvetti, kiitti vaan. Nyt sä viet mun kaikki. Mä vien täältä kaikki muuten. Voi vittu mä sanon. Sieltä mäkin kävän oikein. Ei oikeesti, mä oon vaivaa kerran. Hei toasteri. Mitä vittu täällä purifeet waterikin kuus? Et sä sitä ota. Ei kaikki. Sitä tarvitaan muualle. Vittu mä vien, ota kaiken täältä. Kun me tää huoltoasemaa nyt tulla kehittämään. Mutta ei vittu, vaatii vähän liikaa, että tästä liikkuu. Täältä koira mukaan. Mietin, et näyttää tutulta mestalta tää, mutta tää on oma mesta. No niin, Naikkonen, nyt se on sun. Meet nukkumaan nyt ja sormelle siitä. Sormelle. Oi helvetti. Häh? Sormelle, kun pitäis päästä. Mr. Handybox, pitäisikö se heittää pois? Toisaalta sit muistaa, että on oikein päin. Täällä on pesukoneita kaikki. Toi vielä vittuille, että ai sä jätät sut vai? Sanoit, että se on kyllä ihan tyytyväinen siitä, että se pääsee musta eroon. Vittu noin naiset. Mä otan koiran mieluummin.
mulla on 7 karisma. Hei, tää tietysti, että tulee löytää tän sit alkuperäisestä kämpästä, niin... yhden spesiaallehden. Mä vasta nyt löysin sen. Mä etin tätä kylää. Mä löysin silloin heti siinä alkutarinassa ja... Löysit vähän. Joo, mutta silloin sitä ei pystynyt ottaa mukaan. Eiku näinhän, siis se oli silloin siellä... Joo joo. Samassa paikkaa pöydällä. Niin oli joo. Silloin ei tosiaan pystynyt ottaa. Nyt mä, oot sä hakenut sen? Joo. Aika hyvässä kunnossa tää, tää oma kämppä. Hyvä toi vahti, vittu, se ei koskaan tässä vahtipaikalla. Nytkin se tulee myöhässä töihin, vittu. Mä tulin tää siltaa pitkin, niin se kävelee vasta töihin. There we go. Ei kovin vakuuttava. Hot Rodder. Permanent unlock new custom paint job for your power armor. Mä oon taas pikkasen aikaa pois tästä. Voi olla, että en mä vielä nukahda, mutta mä tuun kotiin just pikkiin. Keramiikkaa tarvii 3 vielä, et saa ton vitun tornin tehty tän. Se pitäis olla helppo, kun käy oikein vessanpenttöön vielä kämpistä, et se on niin vittu. Näissä muistakin kämpistä pystyy niinku kulettaa näitä kamoja itseasiassa sopii ja kaikki tohon toiseen. Tietysti sehän häppi. Pystyy kulettaa näitä kamoja kämpistä kämpistä toiseen kämpään. Niin, pystyy aina vaan heittää kaikki taltaikin. Meni hetki ennen kuin senkin tajus. Tuolla ei tarvitse ehkä hakea näistä muista kämpistä.
Käyks toi sentripotti mun kimppuun? Häh? Käyks toi sentripot mun kimppuun? Mikä sentripotti? Jos mä tallenna tähän kohtaan, niin mä tiedän. Tarvii vittu keramiikkaa jostain. Saa pitää olla tulkka, kun me saa tehdä. Saa se torni tehtyä, että radiaattorin saa houkuteltua tänne ihmisiä. Kompura pitkin. Voi vittu. Vahingossa painaa kompura helvettiin. Just looking to trade a little. Go ahead. That you are carrying too much and can't fast travel. Jaa, mitä? Tän mukaan mä olisin mukaan liian lihava, enkä pysty fast travellaan. Niin, sit sä oot vielä lihava. No mitä mä pystyn just tänne fast travellaan?
ottaa pöytätuolet ja painaa sikana. Koirallakin oma vesikuppi ja ruokakuppi. Pisti oikein mataa ja siihen se kupi sitten sen päälle. Tää ne mei lattia pilalle. Niin hieno tää lattia tässä talossa. Kyllä sitä ruokaa tuli ilmasta hoitamistakin näköjään, mutta se enemmän tulee kuin hoitaa sitä peltoa. Aa. Tai eihän se peltoa, vaan puskia. Tarvii vaan isompi generaattori, vittu. Sähkökulutus alkaa nousee. Yeah.
yksi lisäasukas tänne. Aha. Se on 6 tässä kylässä. Se radiatorin näköjään auttoi siihen. Mitä kannattaisi näitä muita kyliä lähteä edes paljon kehittelemään vittu, ennen kuin saa töyhen näkyy. Mutta on niistä aina hyötyä, voi joka paikassa paikkaan vereitä. Sienikin. Kuulit sen? Kuul. Chatissa vai striimissä? Chatissa käynyt katsoa, että meillä on salasanattu kanava täällä. Mikäs kormakanava, mutta teillä oikein on salasanat ja kaikki. Kai se olisi halunnut tulla tänne. En nyt vittu on huomannut sitä saatan. Sä voinu heittää tänne kanavalle. Vois laittanu viestin. Ha? Vois laittanu viestin. Kyllä se laittokin, mutta en mä sitä huomannut, kun se kuuluu vaan se pieni ääni silloin. Haa. Näin se viesti näyt tossa näytöllä, sehän kuuluu vaan se pieni bling. Voinu silloin olla kusella tai jossain vittu. Katsotaanko se Steamissa vielä?
varmaan joku tämmöinen salasanalla, että tämä on, se on vähän joka paikkaa sama. Mm. Jos se antaa niinku esimerkiksi sienelle nyt. No ei siitä oikeastaan kai ole väliin. Sama salasanana on muissakin kanavissa ollut, mitä sieniä on käyttänyt. Niin, eikö niin, onko se? Niin. Onko? Hei. Come on. Onko se tarvinnut sitä? Moving out. Onko se tarvinnut salasanaa? Oo, no se joskus ollut. No mä laitan sinne, jos sä haluu tulla juttelemaan. Tänästä sanoo mulle, että sä et tehty. En mä tiedä. Kerätään nyt tolta nyt.
ne supermutantit niin pahoja, kun on vähän paremmat asetteet. Ei, jos se olisi semmoset. No ei mulla ole kuin tuo metsästyskivääri, mutta se on aika tehokas sekin, kun päähän ampuu. Neljä supermutanttia tai viisi oikeisesti mukin tapuu kaikki. Vähän mulla on tovi koktaaleja ja sitten vähän... Koirasta en tiedä se vinkas kerran ja... Ai tuolla se. Yksi niistä oli vielä semmonen, millä oli pommi mukana. Ha? Piipitti. Ai niin semmonen. Tehtäviä tulee ihan jatkuvaa sieltä lisää. Ja se ei haittaa. Ei se tarvi oikeastaan valita tehtävää enää, kun menee vaan mapissa johonkin, niin siellä on aina joku tehtävä jossain. Et se kone toimi. Ei, en. Kaatuuko se vielä? Ei. Sä se OPS toi? En mä itseasiassa tiedä. Kai mä pystyn kattoo oikein samaan aikaan.
Ja se oli jalkaton täällä se suuri. Onko toi läppäri? Mikä se osoite on sinne saada? Ei mä muista. Niinku se on niin vitun vaikea oikeesti kun... Nyt se on niin. Eiku saahan me sen vittu... Ei... Tyhmää. Mä laitan DD Gamingin sen suoran linkin. Sille livestreamin osio. Sieltähän löytyy kaikki sunkin toi striimi. Siis siinä on toi Twitchi ja YouTube molemmat. Siitähän mä pääsen, mä voin käy kattois. Täällä on näitä toisia jotain me sotarobotteja, ne poliisirobotteja, niin... Tää helvettiä toi Jeppe tekee tossa. Onks tässä scrap-moodissa, niin onks se niinku... pysähtynyt tää maailma? Oh, ei. Ihan vitu sama, en mä tiedä. Avaa töissä tää. Ei se oo. Onks sul, mikä sul, onks sul OBS käytössä? Joo. Kun mä kuulen ääniä, niin vaikea sanoa täysin. Ehkä pieni katkosi on tossa välissä. Se väli niinku pysähtyy toi kuva, että jatkaa jostain muualta. Ha. Mä en ihan varma vielä on. Eilen ei ollu kyl mitään. Laatuhan on ihan hyvä. Laatu on puolelle paskempi. Mut ei siinä laadussa oo mitään vikkaa ainakaan kun päästä kattoo tästä läppäriruudusta. Ai syvältä se niinku näyttää ainakin. Mut jos tosta ei hyödy mitään poliisirobotteja, niin mitä vittua tosta hyötyy? Niin se on FPS pois niinku. Joo, taisi ottaa. Ei toi tarvi 60 toi peli. Niin minkä takia toi paska ei toimi ylipäätänsä. Miks sun eilen toimi? En mä tii. Eri softa. Niin no sillä se toimi sillä. Mikä sen toimi? Minkä takia toi paska ei toimi, niin se on eri asia. Siis ei toi nyt mikään... Nyt on näkös... No on se... No en mä tiedä vittu. Tää vähän kattoo enemmän sitä. Mä ei tässä nyt oikeesti ollu mitään isoa ongelmia tässä, mitä mä nyt oon kattoo.
Eikö mä tiedä milloin sä oot paikallaan itseasiassa, niin se on vielä se ongelma. Koska nyt sä oot vissiin paikallaan siinä. Joo, nyt mä oon. Tota, se on vähän vaikea. Reikka, että toi toimii aika hyvin itseasiassa tällä hetkellä. Jos se paikallaan toimii, se nyt on ihan eri asia. Ei, mutta se liikuu kuitenkin, niin se nyt silleen... Liiku nyt johonkin suuntaan. Se sekosti. Pätkiikö se siinä? Ei. Eihän se toi liike niinku vaikuta siihen vaan se, että... Vaikuttaa nimenomaan se. Se on just se nimenomaan, mikä siihen vaikuttaa. Koska mitä enemmän liikettä, sitä enemmän bitrateä. Mitä vähemmän liikettä, sitä vähän pienempi bitrateä. No itse asiassa sen jälkeen, kun se heillä päätä, niin se pyytää siihen jumiin, että on paska. Vähän outoa. Mihin kohtaan eikö jumi? Siihen se pitu monitorin kuva. Niin se onkin siinä kuvassa. Se lukee please choose and opt, ja sit se on siinä. Eli pitäisikin olla. No sit se on siinä. Vaikea sanoa, kun sun pitäis mennä pihalle juokseen, että monitorista ei voi vittuakaan. Niin, mutta jos se pätkii, niin se pätkii sillä voi se mitä. Miksi ei seilet softaa käytä? Toi on muuten kätevämpi käyttää. Siis mikä se eilinen softa oli? Action. Näitä on varmaan sitten tällä hetkellä pätki. Vaikea sanoa, kun sä oot tuossa monitorissa. Niin. Kun sä juokset tuolla pihalla, niin sit se varmaan näkee paremmin. Tuo laatuhan on niinku ihan hyvä. Siinä ei ole mitään. Tosi senkin näkee vasta sitten, kun juoksee. Tää pitää tuoda robotti kyllä. Olko. Scanning. Attacking human Sigma Omicron. Protect. Catalog. Toiminut. En minä tiedä. Ai niin siis se softa.
Et se ei lähes kokeilit silleen ja sehän toimii yli. Ainakin, eiks jalkatontti kattonut sitä edes toimii? En mä tiedä, kattoks ne jalkatontuista. Ei tossa on jotain tossa satana. Mitä siinä on keittää? Hienosta. Psykosta sai strengthia ja HP:tä. Sitten toi muija käyttää huumeita. Steampackia. Situation normal. Law and order has been restored. Attention. Interfering with a law enforcement robot is a felony. Stealth capabilities. Fascinating. No. Missä vittu mulla on näistä tää saatana tossa? Vitun koira, mene helvettiin siitä. Täällä on yksinkertainen ruokavalio täällä vittu. Mä syön vaan tässä satanan tomaattia.
Mistä? Tänne. Vähän korvaan särähti. Järähti. Riimmaa kai pitää. Pitäis olla sitä rumaa. Pystyis tommosen koordin mukaan tästä torretta. Mikä? Mistä sä puhut jotenkin? Tästä kasvimaan jutuista. Et pysty laittaa sitä oreen. Niin. No vähän voit tähän vittu kaikki chemistry-steissä, vittu cooking-steissä, kaikki vittu tänne. Minne? Huoltoasemalle vai? Ihan mihin vaan vittu. Niin, mutta huoltoasemallahan on ne valmiina kaikki. Niin no. Nyt ette helvetti käytä mun tavaroita siihen. Weapons workbench. Ymmärrätkö nyt miksi mulla on huoltoasemalla oma mesta? No siis mulla on se toisessakin mesta ajan ihan kaikki. Ei se puutu mitään. Ei, mut ne on kato kaikki siihen vierekkäin. Nää voi siirtää. No ei. Joo, mä näen sen huoltoasemallakin siirtänyt. Mulla on mesto vähän joka puolella, kun mä oon semmonen kuulemassa täällä vittu, että mulla on... Mä oon Elvis. Kuulin tänään aika hyvän vitsin tuolta TV. Kerro siitä. Kuka on Suomen kovin kirjailija? No. Tiedättekö? Ei. Arvatkaa, no saatana edes jotain. Jotain. Mä edes Janne. Pekka Puupää. Ei, kyllä se on. Hehehehe. Helvetin kova. Kiven kova. Tarvis nää pitää huonekallina asukkaan. Mä oon purkanut kohta kaikki talot. Mä oon tehnyt pilispöydäkin niille kolmanteen kerrokseen. Miks nää istuu tuolilla? Mulla on itseasiassa palloja mukana. Voi nyt istuu tolla tuolilla, idiootti. Mä jätin yhden tuolin sinne. Ah niin, mutta voit pelata pilistössä ja palloja. Nää, niin, mutta tätäkin näin pelannuksia. Ei vittu. Sen oikeesti pitää viedä ne pallot. Ei vittu, ei mulla ollu niitä, vaikka kuinka paljon. Kasipallotille. Mä oon varmaan myynyt ne kaikki. Nyt mä oon siivonnut koko helvetin kylän. Kaikki asunnot. Mistä tosta juoksee? Thank you.
katulamput hän vissiin pala täällä. Ei. Nehän voi kans poistaa noin. Ne jo teet uudet katulamput sitten. Etkä palaa. Sweet. Niin jos haluu. Totta kai haluu. Näitä mä kyllä pillä. Hei jee, mä sain 4 fuusion korea. Mistä? Tommosesta lukitusta ammuboksista. Mistä? Haluuks tietää? Sivua. Sivua. Ei oikeestaan mut kerro. Mikä Fort Knox onkaan? Fort Hagen. Onks se missä päin? Jos mä etsit tehtävää eteenpäin, niin se löydät tän. Tuu väkisin sinne. Okei. Okay. Sit löytyy. Ajan kanssa. Oikeastaan aika alussa tulee väkisinkin vastaan. Hyvä näköinen tää koira toi ihan vedessä. Vähän normaali. Ei vittu, tän viikon bimbot ja kattoo. Kattaaks toi vielä oikeesti? Minä. Ja Jani. En mä katso sitä. Jos tää sanoo, että sä katsoit sitä. En mä sitä katso. Sorry tossa. Tietysti. Noni. Draskan. Alkaa ole jo aika nätti tää kylä. Täällä ei mitään turhaa. Tiedätkö mikä on nätti Englannissa? Niit. Nimenomaan. Mä näkisin, että tää on asian ytimessä. Lukitaanko vastaus? Kyllä, tää kaverille. Ei, lukitaan vastaus. Kiva tää huoltoasema. Vittu, te olette käyneet täällä. Jumalauta. Markus sanoi, että sä voi hakea vapaasti. Just. Tää on ihan perseestä, teidän kanssa pelaaminen vittu sitten. Täällä ei enää mitään. Tekeekö railway spikeilla jotain? Tää koira vähän valittaa tossa, mut kyllä se siitä. Mä löysin... paljon mä löysin. Varmaan joku 5 fuusion korea taas lisää. Ei se tarvi mitään, mutta ottaa sen pukuja lähtee läheelle. Siis tää puvulma on itseasiassa liikenteessä koko ajan. Ei tänne uskalla muuta tulla. Mä en ollut pitkiä aikoihin. Tässä Duracellin batterit hommata jostain, että kestäis vähän pitempään.
Eiks noin psykoihin koukkuu muuten, jos niitä jättää koko ajan? Mä oon aika paljon käyttänyt niitä meinaa. Koska se on ihan suosittu asia. Jää. Ihan pikku vinkkinä, että kaikki ei taita jäädä koukkuun. Psykot on vitu hyviä, koska ne yhdellä pistolitutilla saa tapettua supermutantin. Jalkatattuhan jäi eilen jopa, kun vuokin saanut teille tämän pelin. Onks tässä taas kulottu? Oho, paina B-tä pitkään. No nyt mä vasta tajusin. Fuck me! Oh. Please stand still. Koukkuu nyt tohon johonkin. Ja on käynyt kali sen kunnia. Kalihan. Tarviiks kultaa johonkin rakennustavaraan? Ei vai? Ei vittu. Mikä mäntymäki sattuu vähän sekasi, ei millään pahalla, mutta sen katsoja mulla täällä. Mitä se tekee? Toi mä käyn kaljoilla. Niin, eikö se sano, että fluorikalkkeuttaa käpyrauhasen? Onks mitään hajuu, Janne, sulla siitä asiasta? Siis mikä? Fluorikalkkeuttaa käpyrauhasen. Nyt ei kyllä kerro oikein mitään. Tulee oikein vähän tyhjää niinku päässä vaan. Ai niin, tuolla on lokaliideri. Mutta mä sitä saa pitkään aikaa. Ei vittu, piti mennä... Oh, hetkinen, piti mennä jonnekin. Jonnekin mun piti mennä, mutta vittu. Mennään tonne vittu. Mistä sai healthia lisää? Saako strengthi kautta mukaan? Mistä? Healthia lisää. Steampackista tai... Ei, mut siis skillinä. Tämä? Se on strengthi. Niin se on strengthista. Ei, ku ei oo, ku lisää taisi olla... onks se sitten... Se lukee siinä. Joo, mä jostain sain lisää. Jostain joo, tossa. Perkki siihen. Endurance. Joo. Toi on niin hieno näköinen paikka pakkaa tästä. Mikä? Hubris Comics. Semmonen... Se on joku sarjakuva liike. Täällä on tämmönen puhuva apina.
Sille ei oo enää päätä. Enemmänkin väkeä vittää. Got it. Ei vittu Mäntymäki, mitä sä oot oikein vetänyt? Mitä niin? Mitä se tekee sen? Kuka tiedostaa itsensä mielensä ja kehosta, voitko kertoa missä sinun sijaitsee tämä spontaaninen ja minä olen sinun. Kuulostiks hyvältä? Kuulostaa siltä, että se jätkä luulee olevansa jotain muuta, mitä se on. Vittu oikeesti. Täällä on ihan vitusti näitä viholaisia. Ei, miksi tää vei nallen tää helvetin koira? Ai. Ei vittu! Niin missä mun koira? Mä annan sille huivi. Hei. Mitä sä annoit se? Eva, mä annan sille huivin. Mitä? Heitä se sille taskuun, ne kai se ottaa. No mut ei se kai saa sitä käyttää. Haluatko kuulla Jani lisää, et varmaan? No kerro vaan, mitä se muka... Kaikki niin. Aistihavainnot tapahtuvat aivoissa sisällä kallossa. Toihan ihan totta. Tai equip, tolleenhan se laitetaan. Mitä? Ei vittu. Painat vaan sillä equip. Laitat se inventori ja painat equip. Siellä tulee Y. Tai siis mulla Y. Nyt sillä on... Nyt sillä on huivi. Niin, pääkallon huivi. Sä laitat säkin Janne huivi sille. Tää vitun koira. Mitä näille piti sänkyä rakentaa vai? Pitäisikö sit ottaa ihan tehtävä itselle? Koira on vähän vaikeuttaa tuo. No, kyllä se siitä ottaa luu. Ui vittu! Sä et haluu varmaan ennen lisää kuulla. No kerro ihmeessä, kun se tulee kuitenkin. Mm.
Jos kusen, olenko se haju, joka tulee kusesta? En ole mielentuote. Objekti. Helvetti. No joo. Kuvajukki se. Se on ottanut vähän liikaa tota... Poltellut vähän liikaa tänään. Älä mä tehdä poltot, niin et se silti ole tommoista verran päästäs. Nice. Oh, tulee se jostain päästä. Mä en tiedä kummasta. Ylä vai ala. Kasipallo löytyy taas. Okei, okay. You made it. Hilispöydälle pitää viedä ne pallot. Jos vaan muista, ettei myy niitä tällä kertaa mihinkään. Niitten kemikalohommia kautta, ja sitä pystyy käyttämään jollain hyvää. Tarvistaa vaan purifieria. En mä tiedä. This object requires power before it can produce. We both know how this has to end. So. Silver submachine gun. Huippua sieltä. Eka kerran auton koiraa tarvitsen. Tarvitsen on monta vähän isompi generaattori, että voit sitä kaksi pientä.
veden puhdistin, niin pitääkö se liittää vesipumppuun jotenkin? Tiedättekö sitä? En mun siitä mitään. Ei, mä tiedän. No, onko teidän veden puhdistin käytössä? Ei. Miksei? Ei mulla paikkaa, niin voi laittaa. Veteen. Mä kävin laittaa semmosen. Pitun koira menee vittu. Käyttyyhän tää dogmiitti, se on ihan täynnä. Tommoseen kasvimaahan saa laitettua jotain siemeniä. Samalla tavalla kun laitat seinä. Mitä ei, mut jos mulla on vaikka tato plant. Niin. Samalla tavalla kun teet seiniä, menet sinne kasveihin ja... Niin? Valitset tatoja ja laitat se maahan. Tato plant? Miten mä laitan sen maahan? Tuohon kordiin vai? Mihin? Vai miten sä laitat sen maahan? Dirt. Tämähän on kaikki. Ei, se on jos se valittaa vielä, niin sit se tarvii dirtin siihen. Mistä semmos dirtiä löytää? Jep, mutta... 2 senttiä sivulle. Ei tää niinku... Ei tää ainakaan laita mitään. Tää
takapihalle, en mä ainakaan saa näitä mitenkään. Onks sun niitä plänttejä? Ai niin, ei oo edes. Vittu, niin pitäis vissiin lähteä kerään. Muistinko, et mulla oli, mutta eihän mulla ollut. Me ollaan kattaa yks hyvä pointti. Metsästä löys. Joo, ja jos sulla on niitä muita kyliä, niin niissä katsotaan, joku on saattanut kasvattaa kans jotain. Enpä tonne itään vaikka. Ja kaveri onkin vittu aineiden vaikutuksia alas sen perään hyvin, et... Joo, mun katsojatkin. Vittu, mä menen jäämään tyhjentää tätä äijän kyllä. Helvetti, helvetti, mä kuolen kohta. Pieni panni tohon nyt. My energy? What do you mean? Well, I told you before, Kim. Ihan vaan 5 minuuttia rauhoittuu sieltä vittu ja vetää vähän lisää sitä, mitä vetää käy vittu. Right. Here. Like a little kick yourself. Tää on jättänyt kun tuolla. This'll do. Now. Mm-hmm. You're on trail. Jumkä jätkä. Olipa hyvä trätsi. There's another way. I can see. Onks mitään ruokaa, millä rädi saa pois? Ei. Käytä rettä veitä. En mä viitti turhaa vetää. Wait there. Kyllä mä oon kättänyt koko ajan vittu. Ei oo niin. On vittu, mä käytin väärin. Hei! Come on! Yeah. Hei, Carla. Need to pick something up? Kohta taas tää. Sure. I got a little bit of everything. Lehdethän voi myydä pois, eiks voi? Kun ei ne paina mitään, niin vittu olkoon taskus. Vittu se workshopia täynnä kamaa, vittu. Ihan vitusta tavaraa, vittu.
Addictori maksaa 350. Got a favor to ask you, kid. Oliko tässä kylässä valmiina jossain toi craftingi tohon huumeeseen, mikä tää on? Oliko tää kylässä valmiin se craftaushomma noihin pystyy tehdä vaikka steampackkeen? En mä tiedä. Well,
mulla 7 asukasta kylässä. Hey, Valentine. Where's your son? What happened? Where do you want me to start? The part where Kellogg turned out to be working for the Institute? Or the part where he told me they have Sean? The Institute? Oh, boy. I'm sorry, friend. Truly. That makes things considerably more complicated. He ain't kidding. Heck, Nick's a synth, and even he doesn't know how to get in. No synth does. Security protocols strip those memories out. You don't know anything, Nick? I woke up in a junk pile ages ago. Just another discarded prototype. The Institute hasn't come calling since. I'm sorry. I've been investigating these creeps for over a year now. The Commonwealth's boogeyman. Feared and hated by everyone. True enough. Sometimes they snatch people in the middle of the night, and sometimes they leave old synths behind to remind us that they're out there. But to this day, there's one thing nobody really knows. Where the Institute actually is, or how to get in. Exactly. But there's one person who has to know, right? The guy who just handed them Sean. Kellogg. Like that would have had access, in and out. Yeah, but I'm guessing he wasn't the surrender and talk type, was he? He's dead, Nick. So, murderer and kidnapper gets his brains blown out by avenging parents. Huh. Be a great ending if we didn't still have the biggest mystery in the Commonwealth to solve. He wasn't gonna talk. Even if I had a way of bringing him in alive. Gets his brains blown out. Huh. His brains. You know, we may not need the man at all. You're talking crazy here, Nick. Got a fault in the old subroutines? Look, there's a place in your neighbor called the Memory Den. You live the past moments in your mind as clear as the day they happened. If anyone could get a dead brain to sing, it'll be Dr. Amari. Mind behind the memories. Can pilipallot have in? Who's this Dr. Ron? Aina mun pitää tänne pilispallot sinne. Let's stay focused. You're gonna need a piece of Kellogg's brain. Enough gray matter to bring to Amari and find out if this is going to work. Jesus, Nick. Gross. Seriously? I know it's grisly, but what choice do we have? Got no leads. Nothing. That old Merc's brain just might have all the secrets we need to know. What exactly do we need, Nick? Kellogg's brain. It's a long Actually, I think I already have something. Kellogg had this thing. Cybernetics, huh? We may have just won the lottery. Whether we're riding this crazy brain train or not, we can all go running across the Commonwealth. So, who's coming with us? I have to go to the memory den either way. I'm going to introduce you to Amari. If you want to head there together, just say so. I'll head there on my own. All right. See you at the den. Don't worry. We're gonna get your boy back. Just a few more steps. Well, you two are out. I'm gonna do some more research. I'll be at the public. Thank you.
tuo kaveri nyt ei kirjoittele enää tohon chattiin yhteen. Sammu. Hep? Sammu. Eiku bannit tuli. Semmosta tekstiä tulee, ettei tässä ole mitään järkeä. Ei liity millään tavalla tähän peliin. Viimeinen, mitä se tulee koskaan tähän kirjoittaa, oli käpyrauhanen sijaitsee keskellä aivoja. Kuulostaako se hyvältä? Normaali. Looking for someone? Travis. No, haluatko kuulla se toisiksi viimeisenä? No. Vatikaanissa on suuri kävimuotoinen patsas, joka symboloi käpyrauhasta. Onko sekin normaali? Jos siellä on semmonen, niin... Haluatko kuulla se kolmanneksi viimeisenä? Kerro se. Ei mitään. Käpyrauhanen aivoissa säätelee unihormoni, melatoniinia ja serotoniinia, josta melatoniini vaikuttaa unien laatuun ja serotoniini vaikuttaa vireyteen. Nyt musta tuli viisas. Kyllä. Vähän liian viisas vaatii tähän peliin ehkä. Tässä on varmaan tohtori, jolla on vähän niinku jättänyt lääkkeet ottamatta. Ei vittu, mitä on ohi, mitä piti tehdä tässä. Sulla on varmaan toi melatonin niin vähän vähissä. Pitää olla vittu, niin pitää hakea... ...floatingia, että me saan tehty patioihin. Sitten mä voin mennä siihen... No niin, tiedä missä me saan ne helpoita. Fiend. Tell me if you need a room, otherwise the bar is over there. Did you know Earl Sterling? One of my brother's old friends. Oh boy. Where those two would go on about girls, you'd think Vadim is loud now. Kuulostaa periaatteessa tuo tyyppi niinku botilta. More than once, to leave the staff and customers alone. Tarvemmin botikkaa Suomeen kirjoittaa. Honesty? Niin, ei sitä tiedä, sitä on ollut uusia patteja, suomipatteja. Tuo teksti on semmoista, missä ei mitään järkeä.
What does that have to do with anything? I ask because I want you to help Travis win his first bar fight. Think you can do that? I want to stage fight here in Dublin. Nothing too serious. We make sure Travis wins and feels good about himself after. I want you to be there to help make it look real. What do you think? Sound good to you? How would something like that even work? It makes sense, I promise. I have contacts, people I can count on. Real top looking. But they will take a dive for mine. They confront Travis here at Dublin. You step in and teach him who she needs to stand up to them. Then you and Travis take them down. Nothing gets too rough. And Travis is something he can feel good about. Simple, right? Why involve me in that? You have seen Travis, yes? He cannot fight alone. I have everything ready by 6 o'clock. Travis should be here by then. You show up at... Hey, Travis. Oh, hi. I usually don't. This is why. Look, I don't want any trouble. Maybe I don't like your little radio. What you have to say about that. You tell him. Hey, I'd rather be on this side. Hey there, pal. I don't like you, and I don't like your radio. What you gonna do about it? Well, this whole situation looks like trouble. I didn't start this. I have no idea what I did to deserve this. I just wish they'd go away. Why not stand up to them? No, I mean... No, that would be bad. With these men, it could turn out. Don't worry. I've got your back. Well, if you think it will work... Okay, that's enough. Oh, I'm sorry. You say something. I said that's enough. Leave me alone. Death claws were the real danger. Look at you. I'm trying to outrun it. Hey, solid between getting lost. Leave me alone. Sounds like you were thinking about saying, or else. Were you, Travis? Were you going to say? Hey there, pal. Else? Hey, I wonder what comes after that. Again. What are you going to do, little man? Hi. I'll beat you up. Big mistake, Travis. I'm gonna destroy you and your friend here. Oh, it's you.
Hey, Travis. This is such a bad idea. Beat it. Whoa. I can't believe it. We did it! I knew you had it in you. I can't believe it. You were right. Oh. I've got things to do now. Listen, really, I can't thank you enough. What? I'm busy. Everyone is fine. Got a reason to bother. Vadim. I think that went well. Ready for next part of foolproof plan? It's not more fighting, is it? No. This part is simple. You have seen Scarlet, yes? She has worked here for some time. Now, I am just simple about it, but I see things. I see how Travis looks at her, and I see that sometimes she looks at him. If someone who was not her employer suggests that she go spend time with Travis, it might do him some good. I could have a chat with her. Yes, I know. Kikki vaan nukkuu varmaan tuon pihalla sille, ettei katsoo päin päälle. Tai varmaan tehdä joku isompi kämppän olemme. You and I never talk about this, all right? Hey, Scarlet. I'm on a break right now. Can I ask you something personal? It's about Travis. Travis? Really? Did he mention me? I heard about the fight. Travis was... well, he was brave. Would you like it if he had mentioned you? Well, yeah. I guess I would. I mean, I've definitely noticed him. Maybe... No, I couldn't just go over there. Look, Travis is a nice guy. I can tell that you like him. And I think he likes you. Just go talk to him. Okay, I will. I'll go see him now. Thanks. Nice pit boy. Took him. No, I don't know. He's the one that has always dealt with them. I've tried to avoid them. Travis might know. You should ask, please. I don't want anything to happen to Vadim.
You'll get used to Diamond City security being unhelpful. Just ignore him like I did. Your help. Vadim's been kidnapped by Bull. That's not funny. Who's he talking about? You think this is a joke? Well, it's not. I'm serious. Wait, what? Really? Oh man, wow, is this... This is because of what happened? No, Travis, this is between Vadim and those men. It's not your fault. But if I hadn't gotten into that fight with them, maybe this wouldn't have happened. Look, I don't have a lot of friends. If Vadim is missing, or in trouble, or whatever, then I... Mm-hmm. All right. I'd welcome the help. Good. I've heard enough to know they'll probably hold up at the old Beantown Brewery. We gotta go in there. Sure. And then we can bring Vadim back, and everything will be... I'll get a gun.